Moi vaan kaikki ja tervetuloa Kauneustutojen kanavalle. Mun nimi on Anni, Anni Suvi sua kanavalta. Ja jos ei olla vielä tavattu kertaakaan, niin hauska tutustua. Mä ajattelin tehdä teille tänään tämmösen yksinkertaisen kampauksen, jonka voi tehdä lyhyille hiuksille, tai siis tämmösille puolipitkille, mitä nyt mullakin tällä hetkellä on. Ja tää kampaus on siis mun ehkä joka aamun go-to-kampaus, koska tämän tekeminen ei vaadi niin paljon aikaa ja tämän tekeminen on niin kuin yksinkertaista, plus että lopputulos tässä on semmoinen aika ihana niin. En oo ihan selittää, että minkälainen hiustyyli tää on, mutta semmonen jonkinlainen hiustyyli kuitenkin. Ja ehkä mä keksin jonkun hauskan tittelin tälle videolle, niin siinä sitten näkyy, että mikä se periaatteessa hiustyyli sitten on. Mut se, mitä sä tähän tarvitset, niin sä tarvitset jonkinlaisen kihartimen ja mä itse käytän Remingtoniltaan tämmönen sauvakiharin, ja tää on tämmönen vähän paksumpi versio siitä, koska niitä on kaksi versiota, on vähän se pienempi ja sitten on vähän tää paksumpi, mistä saa sitten vähän niin kuin löysempiä kiharoita tehtyä. Sen lisäksi sitten tarvit harjan sekä jotain hiuslakkaa. Mä itse rakastan näitä VO5-tuotteita. Nää on siis ehkä maailman paras sarja, mitä Englannista tulee. Ja tota noin, niin kun nää on vedellä tai siis säällä varustettuja, että pystyy kosteissa hiuksissa pysyy kampaukset paikoillaan eikä liiku mihinkään. Ja sit viimeistelyyn sä tietenkin tarvitset myös salt spray. Ja tää on Evon Salty Dog Salt Spray. Mä oon nyt ite rupenut niinku harjoittelemaan tämmösen niinku keskijakauksen pitämistä, koska mun mielestä se jotenkin ehkä niin sopii mun kasvoille jotenkin paremmin, tai itse ainakin näen, että se toimii tällä hetkellä ainakin mulla paremmin, koska mä itse sillä tykkään. Ja mä oon siis ne hiukset pessy eilen ja laittanut niihin myös lämpösuojaa, eli jos et ole laittanut, niin suosittelen myös käyttämään lämpösuojaa hiuksissa aina kun kihastaa tai aina kun niille tekee jotain, niin tarvii lämpöä, niin suosittelen lämpimästi. Tän raudan mukana tulee myös tämmönen hanska, eli ette missään nimessä polta sun sormia, kun tätä esimerkiksi kampausta yrität tehdä tai tätä rautaa käytät, mikä on mun mielestä todella hyvä juttu, koska ensimmäisen kerran kun mä tätä rautaa kokein käyttää, niin mä käytin ilman hanskaa ja poltin aika hyvin käteni sitten siinä. Mutta tässä nyt periaatteessa ideana on se, että ei niin kuin ruveta jaottelemaan hiuksia mitenkään mihinkään suuntaan, vaan periaatteessa vaan ruvetaan tekemään kihoroita. Ja tässä niin kuin kiharat tehdään periaatteessa hiuksen päälle. Että se nyt niin kuin vaatii hieman, että sun oma hius on vähän semmoista kihartuvaa sorttia, niin tää on helppo kampaus semmoisille, että jos sulla on hirveän suorat hiukset niin kuin luonnostaan, niin sit siinä vaiheessa se jotenkin kihartaa vähän enemmän. Mutta jos on vähän niin kuin minä, että hiukset kihartuu itsestään, mikä on välillä hyvä juttu ja välillä vähän ei hyvä juttu, niin siinä vaiheessa sitten tää on aika nopea ja yksinkertainen kampaus tehdä. Eli periaatteessa kun oot harjannut sun hiukset, niin se oli tosta vastavalosta. Täällä on muuten liian pimeätä, jos mä en pistä päällä. Ja periaatteessa lähet vaan niin kun ottamaan osia sun päästä ja kihartamaan niitä tämän raudan ympärille. Ja annettiin te olla siinä niin kauan kuin itse haluat ja niin kauan kuin toivot, että tää vähän riippuu siitä, että minkälaista kiharaa sä lähdet niin kuin hokemaan. Ja mä itse yleensä tältä tyyliltä haen sitä, että se on vaan mahdollisimman sekainen ja mahdollisimman semmonen niin kuin luonnollisen näköinen kihara tai messy wave, mitä näitä nyt sanotaan, englanniksi beach wave. Kaikkea tämmösiä hienoja lorusanoja tässä on, että minkälaista periaatteessa tällä voi lähteä tavoittelemaan, mutta yksinkertaisuudessa vaan kiharretaan, ei koko päätä, vaan ihan niinku tämmösiä osia täältä, mitkä sitten tuo vähän eloa tähän tyyliin. Että jos itse tykkää hirveästi sellaisesta niin kun, laitetun ei laitetulta, eli se, että laitat sun hiuksia, mutta ne näyttää siltä, että sä et ois tehnyt niille mitään, niin tää on sitten siinä vaiheessa niin kun hyvä kampaus myös sulle. Kun huomaatte, niin ensimmäinen puoli on tehty ja huomaatte ehkä tämän eron, mikä tässä nyt on. Että tää puoli kun on valmis ja sitten tää puoli, mihin ei ole vielä tehty mitään, niin ihan niin kuin vähän tuo tommoista eloa tuohon hiukseen. Ja nyt sit kun mulla on saatu meidän hiukset kokonaisuudessa kähärrettyä ja kun te huomaatte, niin tää tuo huomattavasti vähän niin kuin erilaisuutta tähän hiukseen ja mun mielestä tämmöistä kivaa periaatteessa eloa näihin hiuksiin. Sen jälkeen otetaan meidän salt spray ja sitten vaan levitellään sitä periaatteessa niin kuin täältä vähän niin kuin alhaalta päin ja sitten näihin hiuksiin ja sitten vähän niin kuin pöyhitään näitä kiharoita, niin salt spray myös tuo näihin sitten vähän
myös kiharaa ja sitten vähän semmoista niinku just beach wave -efektiä, mitä niinku periaatteessa tässä itse ainakin haen tähän tyyliin, kun tätä tekee, saada vähän tuommoista lisäefektiä näihin. Ja sitten varsinkin näin syksyllä, kun ulkona on sateista ja vähän kosteita välillä, niin mulla ainakin myös hiukset tuppaa vähän niinku latistumaan siinä mielessä, niin sitten vielä viimeistellään vähän niinku hiuslakalla nämä kiharat, mutta voi jättää myös tuon salt spraykin tämän, jos tietää esimerkiksi, että ei hirveästi liiku ulkona tai on ihana aurinkoinen nätti päivä, niin eikä tuule hirveästi, niin sittenhän ei hiuslakalla periaatteessa ole mitään virkaa, mutta jos on vähänkin kosteempi ja vähänkin tuulisempi päivä, niin suosittelen lämpimästi. Ja tässä meillä on lopputulos. Toivottavasti pidit tästä videosta. Jos pidit, niin anna tälle peukku. Ja me nähdään seuraavan videon merkeissä täällä Kauneus Tuten kanavalla. Siihen asti, moikka!